1-0 vasen. Väärin vaihto 1-1. Vaihto 2-1. Väärin 3-1 vasen. Väärin 4-1 oikea. Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Väärin 6-2 vasen. Joo, let ballon. Let ballon. 6-2 vasen. Vasen, vasen, vasen. Väärin. Vaihto 3-6. Väärin. Vaihto 7-3. Let palla, 7-3 oikea. Kahdeksan kolme vasen. Vaihto 4-8. Täältä olet pallo. 4-8 oikea. Let pallo. 4-8 oikea. Väärin. 5-8 vasen. Väärin. 6-8 oikea.
Väärin. Vaihto 96. Kymmenen kuusi, vasen eräpallo. Let pallo. Pyytäkää se letti sitten. Väärin. Erämäättäne 11.6. 90 sekuntia. Pallo vaan sivussa. Sun pää. Eli pelataan toinen erä. Määttänen syöttää 0-0. Väärin. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Kaksi 1, vasen. Väärin. 3-1, oikea. Neljä yksi, vasen. Väärin, vaihto 2-4. Kolme 4, vasen. Vaihto 5-3. Väärin. Vaihto 4-5. Vaihto 6-4. 6-4. Eikö se ollut 5-5 äsken? Ei ollut kuin 5-4. 4-5 oli viime. Ja se on 6-4. Seitsemän 4, vasen. Väärin. Vaihto 5-7.
vaihto 8-5. Vaihto 6-8. Väärin. 7-8 vasen. Väärin. Vaihto 9-7. Väärin. Vaihto 8-9. 8-9. Väärin. Vaihto 10-8, eräpallo. Väärin oli. Väärin. 11-8 erämaattasella. Jani Matalamäki kentälle 6. Jani Matalamäki kenttä 6. Sama englanniksi. Joo, sama englanniksi. Pölkylle. 15 sekuntia. No niin, pelataan kolmas erä. Määttänen syöttää 0-0. Pallo. 0-0 oikea. Voi, voi, voi. 1-0 vasen. Kaksi nolla oikea. Vaihto 1-2. Väärin. 2-2 vasen.
Vaihto 3-2. Väärin. 4-2 vasen. 4-2. Väärin. 5-2 oikea. Väärin. Vaihto 3-5. Net pallo. Se nousi sen verran ylös tuolta. Olisi päässyt. Olisi päässyt. 3-5 oikea. Vaihto 6-3. Vaihto 4-6. Väärin. Vaihto 7-4. 7-4. Vaihto 5-7. Väärin. Vaihto 8-5. Väärin. 9-5 vasen. Väärin. Vaihto 6-9. Löytyykö palloa? Uudetaanko katsomaan? Janne. Löytyy. Elikkä 6-9. 6-9 vaihto. Vaihto 10-6. Erä ja ottelupallo. Väärin. Vaihto 70. Vasen. Erä ja ottelu Määttäselle erin 3-0. Ja värillä sitten olisi tuomaroin.